Minä olen Janne Vilkuna, Jyväskylän yliopiston museologian professori. Ja me ollaan tällä hetkellä Keski-Suomen museossa, jossa juuri avautuu nuorisopyörien päällä näyttely, joka kertoo moottoripyöräilystä 60-luvun lopusta sinne 80-luvun loppuun. Eli nimenomaan nuorisomoottoripyörävaiheesta. Sikäli tämä liittyy minuun tämä museo, että mä olin täällä aikoinaan intendenttinä ja täältä sitten häivyin yliopistolle. Ja mä oon ajanut heti 16 vuotta täytettyä niin moottoripyörillä ja täällä on munkin yksi moottoripyörä paikalla. 1985 moottoripyörä täytti keksintönä 100 vuotta. Ja samaan aikaan Keski-Suomen moottorikerho täytti 50 vuotta ja mäkin olin kerhon jäsen ja mua pyydettiin kirjoittamaan kerhon historia, kun olin kerran historiakin lukenut yliopistossa. Ja mä tutkin silloin keskisuomalaista moottoripyöräilyä ja tietysti kerhohistoriaa ja löytyi aika lailla vanhoja kivoja valokuvia moottoripyöristä. Ja silloin syntyi idea, että jos tehtäisiin ihan moottoripyöränäyttely ja se syntyikin sitten, että samana vuonna 1985 loppuvuodesta, niin tämä näyttely, mikä juliste on tässä marraskuun lopulla avautui moottoripyörällä Keski-Suomessa näyttely. Ja se oli aika suosittu näyttely, aika erilaista väkeä tuli katsomaan. Ja kaikki ne pyörät, ei Keski-Suomen museolla ollut yhtään moottoripyörää. Pyörät oli lainassa moottoripyöräharrastajilta, nimenomaan veteraanimoottoripyöräilijöiltä. Ja uusimmat pyörät oli lainassa moottoripyöräkauppialta, Matilta, Kuvamoottoripalvelulta. Kun tämän näyttelyn aihetta mietittiin, niin päädyttiin sitten loppujen lopuksi siihen, että kerrotaan siitä ajasta, kun moottoripyöräilystä tuli nuorisoharrastus. Eli silloin just 70-80-lukua. Ja samalla se tarkoitti käytännössä sitä, että nuoriso, kun osti pyöriä, niin ne oli japanilaisia, koska japanilaiset moottoripyörävalmistajat vallottivat markkinat silloin englantilaisilta ja vähän muiltakin. Ja tässä näyttelyssä on esillä kaikki japanilaismerkit ikään kuin esimerkkinä. Ja joka vuosi tuli uusia malleja ja entistä tehokkaampia pyöriä vuosi vuodelta. Ja ne oli erittäin luotettavia ja hyviä verrattuna entisiin ja kestäviä kaikin puolin. Tämä tässä on mun oma moottoripyörä, jonka mä ostin 73 vuonna ja sitten niin sanotusti sopperoin suomisopperiksi ja lahjoitin sitten viime vuonna Keski-Suomen museon kokoelmiin. Täällä se sitten on tästä edes ikuisesti. Ja tämä edustaa tosiaan tämmöistä rakennettua moottoripyörää, joita harrastettiin aikoinaan ja harrastetaan edelleenkin. Paljon vapaammin tosin nykyään kuin silloin. Että tervetuloa vaan tänne museoon katsomaan näitä moottoripyöriä, eikä niinkään moottoripyöriä, vaan niiden taustalla olevia tarinoita ajajista ja siitä porukasta, joka täällä Jyväskylässä ja Keski-Suomessa siihen aikaan oli. Tervetuloa. No niin, tervetuloa kaikki Keski-Suomen museon entisten nuorten moottoripyöriä ihastelemaan. Minun nimi on Vesa Lensu ja minulla on täällä isältä peritty 350 Twini Honda, yksi yleisempiä nuorisomoottoripyöriä, mitä tuohon aikaan oli. Tietenkin 70-luvulta. Nimenomaan, 71. Minä olen Jari Salakka ja minulla on romukasasta kasaamani tuommoinen Suzuki T250R, joka on tehty Cafe Raceriksi sitten. Maalautin osat ja kunnostin kaikki moottorit ja ostin tietysti jotakin pientä tuohon aikakauteen sopivaa tähän pyörään. No Jari, miten sinusta tuli moottoripyörämies? Mistä se kaikki lähti? No tietysti, kun mä oon Konneveltä kotoisin, sitä täytyy aina korostaa, niin siellähän oli nuoret pojat, sen aikaiset nuoret pojat, niin oli kaksipyörästä kiinnostunut, koska siellä oli näitä kisaajajia, moottoripyöräkilpailijoita, Heinäahot, Korhoset, Mannisen veljekset ja monet muut, niin täytyi sitten itsekin koettaa ajella kaksipyöräisillä ja hankittiin 50 eurolla isän avustuksella vanha javaaja. Vai oliko se markka? Markka, sanoinko mä euro? No markkoja se oli tietenkin siihen aikaan. Ja sitten
sitä korjailtiin, koska se ei kestänyt ja siitä sitten siirryttiin pikkuhiljaa japanilaisiin. Ja kaksipuolikas Suzuki T250 vuosimalli jotakin 70 tai 69 niin oli ensimmäinen kunnollinen moottoripyörä ja sillä nyt päästiin sitten jopa Äänekoskelle tai Suolahteen asti ja Jyväskylässä ja Tampereellakin myöhemmin kävin sitten sillä erinomaisella pyörällä. Ja siihen pyörään liittyen sitten löytyi vaimokin joskus, mikä on vieläkin. Pyörää ei ole, mutta vaimo on. Kahta en vaihda. Joo. Mutta entä sulla? No joo, mulla on vähän ehkä erilainen moottoripyöräilytausta. Mun isä oli kova moottoripyörämies ja mulla se lähti siitä, että kun isä osti tämän pyörän, mikä täällä on, mä olin 6-vuotias ja siihen isän kyytiin. Sitten isä ajoi aina moottoripyörillä ja meillä oli esimerkiksi äitienpäivänä semmoinen yleinen naureskeluaihe ja seikkailu, että missä isä? Jos isä lähti Britillä, niin yleensä se meni rikki. Isä haettiin sitten ympäri lähiseutuja peräkärrellä Hondalla, kun se lähti, niin se yleensä Honda pelasi sen verran, että isä pääsi kotiinkin saakka. Joo. Sä kerroit tuossa aiemmin, että sun isä on kilpaillutkin. No joo, isä oli Suomen parhaimpia jääspeedway-kuskeja. Esimerkiksi Neuvostoliitossa ajoi maajoukkueen kanssa semmoisessa monikansallisessa kilpailussa, missä oli 50 000 ihmistä katsomassa Lenin stadionilla. Minäkin pienenä poikana isä otti mut jääspeedway-pyörän kyytiin ja pani tankin päälle ja työnti polvimaassa menemään. Tuntui, kun lähti nappipaidasta ois, mutta isä piti kiinni ja siitä se moottorihuuma tarttu pikkuhiljaa sitten. Minä en itse koe itseäni varsinaiseksi moottoripyöräilijäksi. Minulle se moottoripyöräily on ennen kaikkea semmoista fiilistä ja traditioiden siirtoa. Meillä oli aina tapana, että keväisin, kun minun omat pojat oli päiväkoti-iässä, niin äitienpäivänä saatiin tämä Honda Jyväskylään, minä ajoin sen ja sitten me pärtsäiltiin kaupungin halki. Pojat tankin päällä siinä, nuorempi ja sitten vähän laittomuuksiakin tehtiin pienempi takana, tai korjaa isompi takana ja päiväkotiin pantiin pehmolelut kiinni pyörän tarakkaan ja kaikkein hienointa oli ja Päivärinteen päiväkotiin Vapaudenkatu 10, portti auki ja hiekkatietä siihen talon eteen ja kypärät sinne hyllyyn ja sitten kun päivä oli pulkassaan, kypärät päähän ja pyörä siihen oveen eteen ja sitten oikein kunnolla hanaa ja kytki ylös ja hiekkavanaa jäi siihen. Niin. Aika mielenkiintoinen juttu. Mitenkä näistä pojista, onko niillä yhtään kiinnostusta? Ei niin minkäännäköistä. Että mä oon päättänyt, että kun Janne oli lahjoittanut moottoripyöränsä tänne museoon, niin jos ei sitten pojan pojista tai pojan tytöistä tule moottoripyöristä kiinnostuneita, niin mä tuon sen moottoripyörän vaikka lahjoitukseksi tänne sitten. Joo. Mutta hei, miten sä oot, minkälaisia reissuja, oot reissujakin heittänyt ja vaimokin ollut? Joo, no vaimo oli innostunut Ducati-porukan myötä, niin sitten, tai jopa jo vähän ennen sitä, niin moottoripyörä itsekin ja hänelle hankittiin sitten monien vuosien takana istumisen jälkeen, niin Ducatin Monsteri ja mulla oli Monsteri silloin kanssa ja me oltiin sitten Monsteri-pariskunta ja käytiin ihan Italiassa asti, ajeltiin moottoripyörillä ja se oli muistorikas reissu, paljon valokuvia on siitä ja päästiin ehjänä perille ja päästiin ehjänä sitten tänne vielä takaisinkin. Hyvät säät oli siellä ja se oli hyvä reissu. Silloin nuorena, kun vaimon kanssa moottoripyörien kautta tutustuttiin toisiin, niin se on kestänyt ihan tähän asti. Eikä loppua ole näkyvissä. Hieno. Tässä pieni pintaraapasu moottoripyöräilyyn ja seikkailuihin, mitä siellä on koettu ja nähty. Täällä on iso huone täynnä tarinoita, pyöriä. Tulkaa tänne ja pääsette mukaan siihen huumaan, mitä me on koettu ja edelleen koettu. Tervetuloa. Varatkaa paljon aikaa. Täällä on noissa näytöillä on hyviä kertomuksia. Vaikka itse sanon, niin on jotakin minäkin sinne kirjoittanut ja monet muut. Museo on järjestänyt hienon näyttelyn.